Terve, kiva kun oot siellä. Uskovalle tulevaisuus ei ole jotain, mitä pelätään, vaan jotain, mitä toivotaan. Niinhän me olemme todenneet aiemmin. Olemme siis Elämän suuret kysymykset sarjan Mitä kuoleman jälkeen teeman parissa ja edessämme on toinen osa tätä aihetta. Tahdomme, veljet, teidän olevan selville siitä, mitä tapahtuu kuoleman uneen nukkuville, jotta ette surisi niin kuin nuo toiset, joilla ei ole toivoa. Liian monilla ei ole toivoa. Siis aiheemme on toivosta totta ja katselemme joitakin näkökulmia Jeesuksen paluuseen ja ruumiin ylösnousemukseen liittyen. Uskovalle, joka kulkee kohden toivonsa täyttymistä, on hyvä periaate se sama, mikä on luonnollista jokaiselle äidille, joka odottaa lasta. Ei ole fiksua keskittyä synnytystuskiin, eikä ole fiksua keskittyä vaikeuksiin, joita me kohtaamme kristittyinä, kun kuljemme toivomme täyttymistä kohden. Me tiedämme, että koko luomakunta yhä huokaa ja vaikeroi synnytystuskissa. Eikä vain luomakunta, vaan myös me, jotka olemme ensilahjana saaneet omaksemme hengen, sanoo Paavali. Hän jatkaa, huokailemme odottaessamme Jumalan lapseksi pääsemistä, ruumiin lunastamista vapaaksi. Se, mihin keskitymme, on se, mikä on toivomme täyttymys, ei kivut. Keskeinen osa kristillistä toivoa on Jeesuksen paluu. Hän itse opettaa meitä näin. Älköön sydämenne olko murheellinen, uskokaa Jumalaan ja uskokaa minuun. Minun isäni kodissa on monta huonetta, enhän minä muuten sanoisi, että menen valmistamaan teille asuin sijaa. Minä menen valmistamaan teille sijaa, mutta tulen sitten takaisin ja noudan teidät luokseni, jotta saisitte olla siellä, missä minä olen. Jo viime kerralla viittasin tähän ilmestyskirjan havaintokarttaan, joka diassa näkyy. Laitan sen Facebook-sivumme oheisaineistoksi sinne ryhmään, voit halutessasi ladata sen kuvana sieltä taikka PDF-tiedostona ja tutkiskella ihan rauhassa. Tässä nyt ei käsitellä syvemmin tuon ilmestyskirjan havaintokartan sisältöä ja jotkut ovat eri mieltäkin sen kanssa. Joka tapauksessa siinä on paljon ajateltavaa. Voit hyödyntää sen ja lueskella Raamattua niistä kohdista, joihin siellä viitataan. Se, millaisia asioita Herra uskoo matkallemme, kun lähestymme toivon toteutumista, niin se on Herran huoli. Meidän huolemme ja vastuumme on se, että käymme eteenpäin oikealla asenteella, sellaisella asenteella, mitä Raamattu meille opettaa ja mihin meitä rohkaisee. Ajattelen noita diassa näkyviä viittä suurta kokonaisuutta ja periaatetta. Opiskelen ne ja anna Jumalan auttaa sinua heijastamaan sitä toivoa, sitä rohkeutta, sitä elämän rikkautta, joka näihin periaatteisiin sisältyy. Voit lähestyä toivon täyttymistä samalla asenteella kuin morsian lähestyy häitänsä. Edessä on jotain hyvää. Tai kuin tehtävän saanut palvelija. Jokaisella päivällä on merkitys. Olen saanut suuren tehtävän suurelta Herraltani. Tai kuin perhe, joka kokoontuu yhteen ja rohkaisee toinen toistansa. Tai kuin maanviljelijä, joka tietää, että tämän päivän uurastus ei ole turhaa. Saan palkan, olen hyödyllinen,
teen jotain merkityksellistä. Ja kohta tämä vaivan näkö loppuu. Ja saat lähestyä tulevaisuutta ihan kuin opetuslapset, jotka kokoontuvat pääsiäisaterialle herransa kanssa, juhlivat yhdessä ja ajattelevat sitä, mitä Herra on tehnyt, mihin hän on heidät kutsunut ja mikä on tulevaisuudessa edessämme. Tämä kaikki vahvistaa toivoa. Toivoon olemme kutsutut, emme pelkoon, emme suruun. Siis me käymme siinä toivossa eteenpäin, että Herra saapuu ja keskitymme elämäämme niiden asenteiden mukaisesti, joista äsken oli puhe. Kun Herra tulee, niin uskossa pois nukkuneet heräävät kuolleista. Kuolleiden ylösnousemus on myös osa kristillistä toivoa. Itse Herra laskeutuu taivaasta yli enkelin käskyhuudon kuuluessa ja Jumalan pasunan kaikuessa. Ja ensin nousevat ylös ne, jotka ovat kuolleet Kristukseen uskovina. Tässä todella yksinkertaistettu esitys siitä, mitä ilmestyskirjan havaintokartassa sanotaan ja myös siitä, mitä tuossa äsken oli esillä ensimmäisestä tessalonikalaiskirjeestä. Aiemmin meillä oli esillä tämä teksti, jossa aikansa viisaammaksi mieheksi tituleerattu kuningas Salomo sanoo kuolemasta näin: tomu palaa maahan, josta se on tullut, henki palaa Jumalan luo, joka on sen antanut. Ajattele tuota grafiikkaa, ajattele Paavalin opetuksia ylösnousemuksesta ja Herran tulemuksesta, ja me palaamme näihin asioihin myös seuraavassa opetusjaksossa. Kun mietit noita Raamatun jakeita ja ajatuksia ensimmäisen korinttalaiskirjan luvusta 15, niin ymmärrät, että taisi olla epäilyksiä ja vahvaakin keskustelua Paavalinkin aikana ruumiin ylösnousemuksesta ja siitä, onko se totta. Paavali sanoi, että on ihan järjetty kysymys se, että onko se totta ja kuinka se toteutuu. Millä tavoin kuolleet herätetään, millainen ruumis heillä sitten on, mikä järjetön kysymys, eihän se, mitä kylvetään, voi tulla eläväksi, ellei se ensin kuole. Paavali jatkaa vahvasti. Ja kun kylvät, et kylvä tulevaa kasvia, vaan pelkän siemenen, vehnänjyvän tai jonkin muun kasvin siemenen. Mutta Jumala antaa sille sellaisen varren, kuin hän on nähnyt hyväksi, jokaiselle siemenelle sellaisen, kuin sille kuuluu. Siis jotain nykyistä parempaa on odotettavissa ruumiin ylösnousemuksessa, se on Paavalin ajatus. Särkeekö selkää? Väsyttääkö? Ikääntyminen tuo monia raihnauksia meidän elämäämme. Paavali vertaa ensimmäisen korinttalaiskirjan 15. luvussa ajallista ruumista ylösnousemusruumiiseen ja haluaa osoittaa sitä toivoa, joka edessämme on, kun ruumiin ylösnousemus toteutuu. Lueskele ensimmäisen korinttalaiskirjan 15. lukua, niin kuin jo kehoitin, ja mietin näitä Paavalin käyttämiä kuvakielen sanoja. Ajallinen ruumis on katoava, ylösnousemusruumis katoamaton. Ajallinen on vähäpätöinen ruumis ja iankaikkinen kirkastettu kirkas, kuten Paavali sanoo. Ajallinen heikko, ylösnousemusruumis on täynnä voimaa. Ajallinen on ajallinen, eli katoavainen, ja ylösnousemusruumis hengellinen, ikuinen. Ajallinen ruumis
on verrattavissa Aadamiin, ylösnousemusruumis Jeesukseen, toiseen Aadamiin. Ajallinen ruumis on maasta lähtöisin, ylösnousemusruumis taivaasta lähtöisin. Ajallinen ruumis on maallisen kaltainen, ylösnousemusruumis taivaallisen kaltainen. Toivoa. Tulevaisuuden tutkija Perttu Pölönen sanoo, että tulevaisuutta ei enää odoteta, vaan pelätään. Ja hän toteaa, meitä ei ohjaa nykyajassa unelma, vaan huoli. Sama koettiin Paavalin aikana. Siksi Paavali opettaa Raamatussa niin kuin olemme äsken todenneet. Me käymme kohden toivoa, me emme käy kohden pelottavaa tulevaisuutta. Seuraava jakso puhuu lohduttavasti siitä, että tulevaisuudessa on myös oikeudenmukaisuuden toteutuminen totta. Sitäkin me kaipaamme. Puhumme myös kahdesta iankaikista osasta. Toista kaadamme, toista odotamme toivolla. Nähdään näissä merkeissä seuraavalla kerralla.